Hei vaan kaikille. Ihana olla täällä tänään puhumassa teille tästä aiheesta. Kiitos kun saan olla täällä ja kiva kun olette kuuntelemassa. Aloitetaan tosiaan ihan lyhyesti itsestäni, että vähän kiva aina tietää kuka siellä puhuu. Niin tosiaan niin kuin Ari-Pekka tuossa mainitsikin, niin Microsoftilla päätoimisesti töissä. Sitten olen kirjoittanut tästä empatia-aiheesta ja tutkinut sitä aika paljon, että miten se vaikuttaa ylipäänsä liike-elämään ja minkälaista arvoa siitä saa. Ja sitten teen myös vapaaehtoistyötä tuolla Tampereen missiossa ja sitten asun Tampereella mieheni kanssa ja meillä on vastikään tullut myös koiranpentutaloon. Ja tuossa muutama kuva, missä noita maraton juoksumatkoiltani ja sitten missä olen puhumassa kaupungeille tästä saavutettavuusteemasta ja sitten vielä tästä kirjastani tämmöinen otsikkokuva, että vähän taustaa. Mä kerron tässä vähän, että mitä empatia on aluksi, sitten mietitään vähän, että mitä tosiaan siitä on hyötyä esimerkiksi liike-elämässä ja asiakastyytyväisyydelle muun muassa. Ja että mennään enemmän tähän mitä ja miksi, että ei niinkään paljon siihen, että miten sitä empatiaa sitten voisi esimerkiksi lisätä, että se on sitten, että rajallinen aika tässä, niin ei ehdi ihan kaikkea kertovaa, mutta että mennään nyt näihin alkuaiheisiin tai tähän mitä ja miksi. Ja jos haluatte tietää vielä lisää tästä miten puolesta, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä minuun, niin mielelläni kyllä kerro sitten lisääkin. Mitä empatia on? Eli empatia tarkoittaa semmoista kykyä asettua toisen asemaan ja ymmärtää toisen tunteita. Ei vielä ole näkynyt. Ja se ei ole tunne, vaan se on yhdistelmätaitoja, joiden avulla me ollaan vuorovaikutusta keskenämme. Et useinhan se saatetaan ajatella, että se on sellaista tunteellisuutta, mutta sitä se ei oikeastaan ole. Ja empatialla on eri muotoja, kuten kognitiivinen ja affektiivinen ja myötätuntoinen empatia. Et se kognitiivinen empatia on kykyä ymmärtää toisen ihmisen tunteita ja ajatuksia. Esimerkiksi sillä voi sitten olla, jos ajatellaan vaikka liike-elämää, niin voi olla mahdollisesti parempi neuvottelija tai näitä tämän tyyppisiä asioita. Sitten on tämmöinen affektiivinen tunnetason empatia, joka on kykyä tuntea toisen ihmisen tunteet ja vastata niihin. Ja sitten on vielä tämä myötätuntoinen empatia, eli tämän kaltaisen empatian kautta me ei pelkästään ymmärretä, mitä se toinen ihminen tuntee tai tekee, vaan myös halutaan tehdä sille asialle jotain, tarjota muun muassa apua. Ja tietenkin tämä on tosi tärkeää just liike-elämässäkin, että me otetaan tavallaan se empatia sitten myös toimintaan, eikä vaan ajatella sitä esimerkiksi, että miten sitä kannattaisi tehdä. Ja sitten on aina hyvä muistuttaa, että mitä se empatia ei ole, koska usein on sellaisia ehkä vähän hieman vanhanaikaisia käsityksiä siitä, että mitä empatia on. Että se ei ole esimerkiksi järjen vastakohta, mikä on hyvin usein tulee liike-elämässä esille, että että esimerkiksi yritysjohtajilta ei odoteta empaattisuutta, koska sen ajatellaan haittaavan järjen käyttöä. Mutta esimerkiksi aivotutkija Katri Saarikivi, en tiedä tunnetteko hänet, mutta hän on tutkinut paljon tätä ja se on hänen mielestään väärä oletus, että hän sanoo, että empatiaa voi käyttää nimenomaan vaikkapa just kilpailijan aikeiden pohtimiseen tai ymmärtämiseen ja silloinhan se nimenomaan on tavallaan tärkeä osa sitä järjen käyttöä sinänsä. Ja toisaalta sitten myös sitä empaattista kantaa kannattaisi pitää mielessä myös silloin, kun vaikka irtisanotaan työntekijöitä tai muita tällaista negatiivista, mitä joutuu liike-elämässä tekemään, että sillä voi saada sitten tämmöisiin paremman vaikutuksen. Se ei ole omista mielipiteistä luopumista, kun usein ajatellaan, että se empatia on sellaista tavallaan alistumista, eikä se ole toisen tunnetilaan mukaan menemistä, mikä on sitten enemmän sitä sympatiaa. Se ei ole myöskään tämä kultainen sääntö, vaan pikemminkin platinasääntö, että ennemmin kuin ajatellaan, että tehtäisiin toiselle niin kuin haluttaisiin itselle tehtävän, niin tehdäänkin toiselle niin kuin hän haluaisi itselleen tehtävän. Tietenkin siinäkin on tietyt rajansa, mutta lähtökohtaisesti näin. Se ei ole olettamusta, että muut reagoisivat samoin kuin sinä, eikä se ole sellaista huonon käytöksen hyväksymistä, jos yrität ymmärtää toista ihmistä. Se ei ole aina sellaista tunnetta, että mun täytyy ratkaista toisen ongelmat, vaikka toki se empatia käytännössä onkin tärkeää, mutta siitä huolimatta se ei tarkoita sitä. Ja ehkä tärkeää on muistaa, että se ei ole sellaista itseä kuormittavaa toimintaa. Että usein esimerkiksi jos ajatellaan hoitotyötä, niin jos lääkäri vaikka on liian empaattinen, niin silloinhan se alkaa se työ käydä hänelle sit raskaaksi. Että tavallaan jossain määrin on sitten myöskin pidettävä se tietyllä tasolla. Mä aina haluan rikkoa tällaisia empatian myyttejä, mitä on paljon. Ensimmäinen myytti on tällainen, että ajatellaan, että empatia on vain sitä, että ollaan mukavia. Ja se ei pidä paikkaansa, vaan empatia on oikeasti tämmöinen liike-elämän mitattava työkalu. Ja sillä saa myös taloudellista arvoa. Ja sillä lisätään just muun muassa asiakas- ja työtyytyväisyyttä ja tuottoa ja innovaatioita ja tällaisia asioita.
Ja jos ajatellaan sitä, että empatian olisi vain mukavuutta, niin voidaan miettiä vaikka sitäkin, että on tehty muun muassa tutkimuksia, että myös psykopaateilla on empatiakykyä ja he on empaattisia, mutta se on ehkä, jos mennään siihen aikaisempaan kaavioon, missä oli näitä eri empatiavaiheita, niin heillä olisi ehkä eniten sitä kognitiivista empatiaa, mitä he tavallaan sitä käyttää ehkä muiden manipuloimiseen. Mutta että siitäkin voi päätellä, että se ei pelkästään vaan ole sit mukavuutta. No toinen myytti, mitä usein kuulee, on, että empatia on nössöille. Näin eräskin henkilö sanoi, että heillä oli toimitusjohtaja tälleen huudahtanut toimistossa. Ja se on myöskin myytti, että empatia itse asiassa vaatii enemmän rohkeutta ja sellaista määrätietoisuutta ja strategista ajattelukykyä kuin sitten se, että jättää sen käyttämättä. Yksi hyvä esimerkki on mun uralta, muistan, kun annoin eräälle toimitusjohtajalle tämmöisen vinkin, kun hänen työntekijänsä oli selkeästi tyytymättömiä, niin sanoin, että hänen kannattaisi pitää heille tämmöinen työtyytyväisyyskysely, kun hän ei ole ikinä pitänyt sellaista, niin sitten hän vastasi vaan, että miksi mä kuuntelisin, kun he puhuu musta pahaa. Ja se oli tämmöinen hyvä esimerkki siitä, että se on vaatii uskallusta ymmärtää ja kuunnella, koska siinä voi sitten tulla esiin sellaisia asioita, mitä sä et välttämättä halua kuulla. Mutta kaikki varmaan osaa arvata, että ei se tilanne sillä sitten parane, että välttelee sitä. No ihan nopeasti myös Microsoftin näkökulmasta, kun itse sieltä tulen, niin meidän toimitusjohtajamme Satya Nadella korostaa hyvin paljon empaattisuutta ja saavutettavuutta. Myöskin hän on sanonut, että kun hän on erityislapsen isä, niin se on auttanut häntä tavallaan tässä matkallaan ja nostamaan sen empatian sitten korkealle sinne filosofiaan. Tavallaan hän korostaa sitä, että se empatian ja innovoinnin välinen yhteys on todella korkea. Ja vasta kun me voidaan ymmärtää niitä käyttäjiä, niin sitten me pystytään tuomaan sellaisia innovaatioita, mistä on apua. Ja tässä muutama kuva, mitä nyt on Microsoftilla tehty, eli empatiapakkaus oli tuossa joitakin vuosia sitten, niin se on tämmöinen paketti, mikä löytyy tuolta netistä. Tämä materiaali jaetaan sitten kuulijoille, niin siellä viimeisellä sivulla on myös näitä linkkejä, jos joku haluaa katsoa lisää näistä tietoa. Empatiapakkaus auttaa tavallaan antamaan niitä semmoisia työkaluja empatian käyttöön. Se on ihan tämmöinen mielenkiintoinen teema, mitä me ollaan tehty. Sitten toki meidän missio on, meidän tehtävä on antaa planeetan jokaiselle ihmiselle ja organisaatiolle välineet, joilla saadaan aikaan enemmän. Ja siinähän nimenomaan korostuu myöskin sekä tämä ymmärrys että sitten se saavutettavuus. Tuossa keskellä on kuva, me pidettiin tämmöinen empatia-webinaari tuossa alkuvuodesta, missä meidän uusi toimitusjohtaja Mervi Airaksinen myös oli mukana. Ja sitten Satya Nadellan lainaus, missä hän taas sanoi, että empatia tekee sinusta paremman innovoijan. Ja just esimerkiksi Windows-tiimissä niin meillä on periaate, että nothing about us without us, mikä tarkoittaa periaatteessa sitä, että suunnittelijoiden pitäisi olla yhtä moninaisia ja erilaisia kuin mitä on käyttäjäkuntakin. Ja että niin kuin pidetään tärkeänä, että meillä on sekä ihmiset että prosessi sitten tärkeitä siinä ja tavoitteet myöskin. Ja no tästä mainitsinkin jo tästä empatiapakkauksesta, ei mennä siihen sen kummemmin. Mietitään sitten tätä empatiaa liike-elämässä, että miksi sitä olisi tärkeää käyttää. Tässä on sanapilvi, missä on asioita, mihin empatia tutkimusten mukaan vaikuttaa positiivisesti. Eli tuotto nyt tuossa on isoimmalla, mutta se ei tietenkään missään nimessä tarkoita, että se olisi tärkein, mutta ehkä nosti se siihen isoimmaksi sen vuoksi, että koska se on yleensä se, mitä ei oleteta, että sitä empatian käytöstä tulisi. Ja se on usein, ihmiset siitä yllättyy, että se oikeasti vaikuttaa myös siihen. Digitaalinen saavutettavuus ei ole vain vaatimus, vaan se on kilpailutekijä, ja empatia ja saavutettavuus kulkee käsi kädessä. Et jos halutaan pysyä mukana kilpailussa, niin se palvelun käytön miellyttävyys ja helppous on tärkeä kilpailutekijä, ja totta kai se, että ymmärretään asiakkaiden tarpeita, ja niihin tarvitaan sitten myöskin totta kai sitä empatiaa, mikä tulisi kaupallisten toimijoiden sitten ymmärtää. Mennään vielä tähän tuottokulmaan. Tämä on englanniksi, jotkut näistä sivuista on englanniksi, mutta selitän kyllä suomeksi kaikki. Eli USAssa on ollut tämmöinen Forbesin artikkelin mukaan niin 600 miljardin työntekijöiden sitoutumattomuusongelma, että he ei ole sitoutuneita työhönsä, niin siitä aiheutuu tämmöiset tappiot ja sitten sen voisi korjata empatialla. Ja usein kun mietitään sitä, että miksi ei uskota, että se vaikuttaisi tuottoon, niin se johtuu siitä, että sille ei ole niitä valmiita suorituskykymittareita ehkä olemassa, ja toisekseen sitten ne tulokset ei tule heti, vaan siinä kestää aina vähän aikaa, että se ei ole niin lyhyt, sitä ei voi niin lyhytnäköisesti ajatella, että sitten ehkä vielä
ei olla ollut ihan valmiita siihen, että sitä alettaisiin todella mittaamaan ja katsottaisiin sen vaikutus. Mutta se tavallaan jokainen yritys tai jokaisen yrityksen kannattaisi itselleen räätälöidä se, että miten meillä mitataan sitä empatian vaikutusta tulokseen. Et esimerkiksi jos ajatellaan, että meillä on asiakaspalvelutiimejä, niin voisiko toiselle ryhmälle antaa empatiakoulutusta ja sitten verrokkiryhmälle ei anneta. Ja sitten katsotaan, että kumman asiakaspalveluryhmän esimerkiksi asiakastyytyväisyys on niin kuin korkeammalla tasolla tai muita tämmöisiä mittareita, että sillä tavalla voisi niin kuin lähteä sitä esimerkiksi mittaamaan. Tässä on muutamia snapshotteja tämmöisistä isojen tekijöiden kommenteista empatiasta. Eli Forbes on sanonut, että empatia on viime vuonna vuoden sana, ja Google on sanonut, että empatia on tulevaisuuden taito. Tuo oli myös viime vuonna, mitä he sen sanoo. Toki Microsoft on myös sitä korostanut. Ja sitten tässä on Bloombergin Managing Director myöskin sanonut, että empatia on kriittinen taito sitten kaikille päätöksille ja keskusteluaiheille. Eli huomioarvoa on tullut viime aikoina, että tavallaan se empatian vaikutus on alkanut kiistattomasti nousemaan sieltä. Tässä on Satakunnan ammattikorkeakoulun liiketalouden lopputyö, ja tässä tuloksena on tullut muun muassa tulevaisuuden työpaikkakokemuksen keskiössä ovat ihmisläheisyys, merkityksellisyys ja empatia. Ja toki kun se muutos koko ajan kiihtyy ja toimintatavat muuttuu, niin ollaan menossa tavallaan sitä auktoritäärisestä palvelevaan johtajuuteenkin, niin siitä empatiasta tulee entistä tärkeämpää. Ja muistan, kun juttelin erään eläkkeellä olevan herrasmiehen kanssa, niin hän sanoi minulle, että hänellä ei ollut ikinä mukavaa pomoa. Ja just tällainen, niin ehkä se on surullista kuulla, ja ehkä nykyään se olisi tavallaan, ihmiset odottaa enemmän sitä, että heillä on mukava pomo ja näin, että ajat on muuttuneet ja siihen on yritystenkin sitten vastattava. Lisää tutkimustulosta. Tässä on Power of Empathy in Times of Crisis and Beyond, Katalystin tutkimus, jossa kerrotaan, että empaattinen johtajuus lisää inklusiivisuuden tunnetta. Eli tästä näkee, että jos korkeammalla johdolla on korkea empatiataso, niin silloin 50% työntekijöistä tuntee inkluusiota, mutta sitten taas jos tällä johtajalla on matalat empatiakyvyt niin silloin, tai eivät käytä sitä, niin silloin vain 17% työntekijöistä kokee sitä inklusiivisuuden tunnetta. Että tällainenkin vaikutus sillä voi olla. No, tässä on muutamia tutkimustuloksia. 50% työntekijöistä pelkää mennä kertomaan esimerkiksi HR:lle tai esihenkilöilleen, jos heillä on mielenterveyshaasteita, koska he pelkäävät, että se vaikuttaa heidän työturvallisuuteensa. No sitten on tämmöinen tulos, missä 80 työntekijästä haluaisi empatiakoulutusta. Ja sitten vielä kolmas tällaisesta, että 32% eri rotujen edustajista ihmisistä sanoo, että he ei uskalla puhua tavallaan työpaikalla kokemastaan syrjinnästä, koska heille ei annettu tavallaan semmoista tilaa sille ja he pelkää tuoda sitä esille. Eli tavallaan näidenkin tulosten perusteella semmoinen mandaatti empatiaan tarvitaan, jotta työntekijät uskaltavat kertoa, että kun he tarvitsevat apua ja tukea. Totta kai tämä sitten nostaa myös sitä työviihtyvyyttä ja työturvallisuuden tunnetta ja muuta, jos tätä pystytään parantamaan. Tässä on sitaatti Belinda Parmarilta. Hän on saanut Englannin kuningattarelta tämmöisen arvonimen kuin Officer of the Order of the British Embassy. Hän on myös perustanut Empathy-business-yrityksen. Ja hän on sanonut, että empatiaa ei saisi ajatella tällaisena pehmeänä naisellisena arvona enää, niin kuin sitä monet ehkä vielä ajattelee, vaan että se on tosiaan tämmöinen kaupallinen työkalu, jota voi oppia ja sitä voi käyttää sitten kaikissa liike-elämän eri osa-alueissa. Ja kaiken takana on ihmiset, eikä tämmöiset Excel-sheetit sitten. Mennään sitten vähän tähän empatiavoimaan asiakastyytyväisyydessä. Kun organisaatiot osoittaa, että he ymmärtävät asiakkaiden tarpeet, niin tutkimusten mukaan asiakkaat tuntee silloin sitoutuneisuutta ja yhteyttä brändiin. Näitäkin sitten, kun saatte materiaalia, jos kiinnostaa, niin voitte tuolta klikkailla ja katsoa vähän tarkemmin näitä tutkimustuloksia. Kun organisaatioiden edustajat osoittaa korkeaa empatiaa, niin samalla asiakastyytyväisyys ja uskollisuus tutkimusten mukaan kasvaa. Ja Empathy-business-yrityksen mukaan 10 eniten empaattista yritystä on tehnyt enemmän tuottoa kuin 10 vähiten empaattista tämän listan mukaan, mikä heillä oli tehtynä. Tämä oli just tämä edellinen Belinda Parmar, joka tämän Empathy-business-yrityksen perusti ja tekee näitä tutkimuksia.
Episerverin tutkimuksen mukaan, B2B-johtajien mukaan heillä on asiakaskeskeisyysvaje ja heidän asiakassuhteensa oli kärsineet. Ja heillä nimenomaan ei ollut ymmärrystä siitä, että miten personoidaan se digitaalinen käyttäjäkokemus, asiakaskokemus. Ja että yritykset, jotka käyttää empatiaa hyödyksi digitaalisissa palveluissa, niin kuroo tuota vajetta sitten paremmin umpeen. Ja erityisesti vaikeissa asiakastilanteissa empatialla luodaan onnistuneempia neuvotteluita muun muassa. Muistan, kun olin kerran katsomassa, kun palkittiin vuoden franchise-yrittäjä ja se oli kotipizzayrittäjä ja hän kertoi, että siinä alkuvaiheessa, kun hän aloitti, niin hän oli usein soittanut tälle franchise-antajalle ja hänellä oli paljon ongelmia, totta kai alussa niin kuin monilla aloittelevilla yrittäjillä on. Ja vaikka hän ei saanut kuulemma aina tai useinkaan niin kuin sellaista selkeää ongelmanratkaisua, koska ne oli sellaisia, missä tavallaan se ulkopuolinen ei voi auttaa, vaan hänen piti ne selvittää itse, niin hän oli silti saanut siitä tosi paljon sitä uutta puhtia, kun joku oli siellä kuunnellut ja tavallaan ollut siinä taustatukena ja antanut sitä ammattitaitoa tällä tavoin. Niin tämä on hyvä esimerkki siitä, että usein liike-elämässä niin ei tarvitse edes olla sitä ratkaisua olemassa, vaan se riittää, että kuuntelee ja siitäkin tulee jo parempi tie eteenpäin. Muutama empaattinen johtaja tässä esimerkkinä. Eli tässä on Jacinda Ardern, hän on Uuden-Seelannin pääministeri. Häneltä tuli tämmöinen kirja kuin Leading with Empathy, jos jotakin kiinnostaa, niin löytyy varmasti. Hän on sanonut, että hän on saanut kritiikkiä siitä, että hän ei ole tarpeeksi aggressiivinen tai että koska hän on empaattinen, niin hän olisi heikko. Eli tavallaan tämä on just tätä, mistä tuossa alussakin puhuttiin noissa myyteissä, että tämä Jacinda Ardern nyt kapinoi sitä vastaan ja hän sanoi, että hän voi olla samaan aikaan sekä empaattinen että vahva. Tässä on sitten toinen esimerkki, Roger Ferguson, Teachers Insurance and Annuity Association of America, toimitusjohtaja. Hän oli muun muassa tuossa finanssikriisin aikaa, kun oli nämä syyskuun 11. päivän iskut, niin silloin oli keskuspankin varatoimitusjohtajana tärkeissä asemissa. Ja hän on sanonut, että jos olet empaattinen, niin ihmiset seuraavat sinua. Ja empatia on ollut hänen urallaan yksi tärkeimmistä työkaluista. Ja hänen mielestään se tekee ihmisestä paremman johtajan. Tässä muutama esimerkki. Ehkä tämmöinen tosielämän esimerkki eräs ystäväni kertoi, kun hän aloitti uuden tiimin vetäjänä tämmöistä tavallaan johtavassa asemassa siinä mielessä, niin hän halusi niin kuin tehdä hyvän ilmapiiri sinne heti ensimmäisenä päivinä ja sitten hän on hyvin huumorintajuinen ihminen, niin hän muun muassa sitten halusi heitellä vitsejä näille tiimijäsenille ja kerran hän näki heidät seisomassa siinä keittiössä kahviautomaatin vieressä, niin hän huusi heille, että älkää nyt rikkoko itseelle siinä ja sitten hän tavallaan huomasi, että ilmapiiri alkoi laskea ja hän ihmetteli sitä, että mikä nyt on, että ei hän saa niin oikein otetta tässä tiimistä. Niin kävi ilmi, että he oli ymmärtänyt väärin nämä hänen vitsinsä, että he ajattelivat, että hän on mikromanageraaja ja että hän oikeasti niin siellä kyttää, että ollaanko siellä kahvitauolla vai mitä siellä tehdään. Ja sitten hän otti tämmöisen lähestymistavan, että hän tosiaan sitten tiimipalaverissa kertoi tämän, että hei, mä olen teille uusi tuttavuus ja te olette mulle ja hän kertoi vähän itsestään ja kertoi, että hänellä on täysi luotto tiimiin ja hän on hyvin huumorintajuinen ihminen ja niin ymmärsi tavallaan sen tilanteen. Niin sen jälkeen sitten se työtyytyväisyys siinä tiimissä lähti ihan huikeasti nousuun ja se luottamus tuli niin kuin hetkessä takaisin. Eli tämä on mun mielestä hieno esimerkki siitä, että miten jos sä uskallat johtajana tai esihenkilönä tai missä tahansa asemassa ootkin, niin ottaa tällaisen ymmärryksen askeleen, niin sillä usein sitten saa parempia tuloksia. Tässä on johtajuuspiirteitä, jotka on todettu tehokkaaksi koronakauden aikana ja jälkeenkin, jos voi niin sanoa, että jälkeen. Tavallaan nämä teemat nousi sieltä ylös, että mitä kannattaa käyttää, jos halutaan selviytyä paremmin kriisistä ja sekä myöskin vielä positioida yritystä paremmin tulevaisuuden haasteita vastaan. Eli tässäkin empatia nousi sitten esille ja muitakin tietenkin tärkeitä piirteitä siellä on, mitkä nousi. Empatia nousi kilpailueduksi myös tällaisissa maailman parhaat työnantajat kilpailuissa, ja on ollut muutama tämmöinen työnantajakilpailu, missä esimerkiksi nyt Microsoft tuli toiseksi tässä IT-ammattilaisten houkuttelevimpien työnantajien kisassa ja sitten tässä World's Best Employers. Ja tässä mielenkiintoista oli just se, että siellä nousi näissä kriteereissä, mitä ne oli sanonut ne äänestäjät, niin joustavat työajat tai edut ja sitten niin edut ja joustavat työolot, eli
tavallaan nämä on niitä keinoja, millä yritys voi osoittaa empaattisuuttaan, koska tutkimusten mukaan joustavaa työtä tarjoavat työnantajat on ihmisten tai työntekijöiden mielestä empaattisia. Siellä oli myös tämmöinen yritys kuin Lockheed Martin, oli 11 sijalla ja heidän HR-johtaja kertoo, että koronakriisin myötä he alkoivat tarjota tämmöistä joustavampaa työmahdollisuutta, että sai tehdä 4 päivää viikossa 10 tuntia päivässä sen sijaan, että tekisi 5 päivää, hän uskoo, että tämä oli yksi syy, miksi he pärjäsivät niin hyvin ja hän kertoo, että pandemiassa syntyi empatian kasvu johtajien keskuudessa. Et valtavia vaikutuksia voi olla, kun sitä empatiaa lisää sinne, esimerkiksi just siinä, jos halutaan saada niitä parhaita lahjakkuuksia yritykseen, niin kyllä sillä on iso merkitys. No, miksi empatiassa tulisi olla mukana tuote- ja palvelusuunnittelussa ja alusta alkaen ja miten sillä lisätään saavutettavuutta? Mietitään sitä hetki. Palvelumuotoilija ei ole ajatusten lukija, eli siinä opitaan asiakkailta ja kohdataan heitä, eli sen vuoksi empatia on tietenkin elintärkeä osa palvelumuotoilua. Ja siinähän tavallaan palvelumuotoilijan työssä, niin se jo siinä tavallaan määritelmässä on se empatia, että se tarkoittaa niitä palveluiden suunnittelemista ja kehittämistä ja innovointia niille asiakkaille, että saataisiin helppokäyttöinen ja hyvä kokemus. Ja tavallaan sille empatialle sitten saadaan siihen palvelumuotoiluun enemmän sitä sellaista flowta, että kokemus johdattaa sitä asiakasta eteenpäin ja päästään siihen toivottuun lopputulokseen. Eli kysytään, ei oleteta. Eli suunnittelija tietää kyllä, että mikä on hänen tuotteensa tai palvelunsa kohdeyleisö, mutta hän ei voi tietää, miten se yleisö vastaanottaa sen viestin, mitä hän sitten haluaa välittää. Eli hän voi luottaa siihen omaan näkemykseensä, johon usein liittyy tiedostamatonta ennakkoluuloa, tai sitten hän voi kohdata asiakkaan ja varmasti on helppo ajatella, että se on oikea tie, jos sitten kohtaa sen asiakkaan. Kukaan ei voi täysin ymmärtää sitä toisen käyttäjäkokemusta ilman, että siihen liittyy sellaista tietyn asteista tiedostamatonta ennakkoluuloa. Empatian mukaan jo suunnittelusta lähtien, tässä on tämmöinen hauska esimerkki suomalaisesta tapauksesta, kun perhe oli ottanut vauvavakuutuksen ja sitten tämä vauva syntyi, niin he olivat sitten laittanut sinne vakuutusyhtiön chatbottiin viestiä, että haluaisi aktivoida sen vakuutuksen, niin sitten tämä chatbotti vastasi, että ikävä kuulla, että teille on sattunut vahinko. eli tässä on hyvä esimerkki siitä, että jos ei välttämättä olla ajatellut sitä, että miten tämä nyt oikeassa tilanteessa toimii tai miten se käyttäjä sen ymmärtää ja kokee, niin se ei. Ja tämä nyt oli hauska esimerkki, mutta sitten on myös sellaisia surullisia esimerkkejä. Esimerkiksi luin UK:ssa oli eräs sairaala, mikä oli ottanut käyttöön tapaamiset lääkärin kanssa, niin sieltä sitten lääkäri oli videon välityksellä ilmoittanut jollekin potilaalle, että hänellä on vain muutama kuukausi elinaikaa. Eli tässä taas ollaan menty sitten väärin tavallaan se teknologia edellä eikä se arvo edellä, että ei olla mietitty sitä, että mikä sen tai tavallaan, että sen palvelun pitäisi palvella sitä ihmistä, ei niin, että se nyt on vaan semmoinen uusi teknologia siinä välissä. Jos mennään tähän, tässä on vielä toinen hauska kuva, missä jos ei olla mietitty sitä käyttäjän näkökulmaa, niin tuotesuunnittelu voi luoda tuotteen, mikä on tosi upea heidän mielestään, mutta sitten käyttäjä näkeekin se ihan eri perspektiivistä, eli tässä on vauva joka näkee mobiilista vain näiden lelujen takapuolet, että siinä ei paljon sitten ole mielenkiintoa välttämättä katsella. No, tuote- ja palvelusuunnittelijan tulee tunnistaa se, mitä asiakas käyttäjä haluaa ja tarvitsee ja arvostaa ja mistä hän unelmoi. Toki vaikeaa, mutta ainakin se yritys pitäisi olla ja sen takia siinä pitäisi olla sitä empatiaa. TEDx-talkista tai TED-talkista löytyy tämmöinen mielenkiintoinen Elise Royn puheenvuoro. Hän on tämmöinen service design-puhuja. Niin hän sanoi, että jos otamme suunnittelussa huomioon toimintarajoitteisuuden, niin suunnittelemme kaikille. Vaikka ei mennäkään siihen miten puoleen niin paljon, niin halusin silti mainita tästä empatiakartasta. Tämähän on loistava keino esimerkiksi kaikenlaisissa palvelu- ja tuotesuunnittelussa niin miettiä sitä, että miten sitä empatiaa saisi lisää siihen suunnitteluun heti alkuun. Eli tämmöinen visuaalinen apukeino, missä voidaan koota tämmöiset avainihmiset yhteen, käyttäjiä, tavallaan potentiaalisia käyttäjiä, voi olla ihmisiä, jotka tuntee
edellisen version asiakaspalautteen, voi olla totta kai ne itse suunnittelijat, otetaan tarvittavat henkilöt yhteen ja sitten mietitään, että mitä se asiakas näkee, ajattelee, kuulee ja tuntee. Ja kirjataan niitä ylös ja sitten katsotaan niissä se yhteenveto, että hei, löytyykö täältä jotain yhteisiä tekijöitä tai löytyykö sieltä joltakin henkilöltä joku uusi näkökulma, mitä ei olla ehkä ajateltukaan ja huomataankin ihan tämmöinen mullistava asia, että hei, tälleen tätä tuotetta pitääkin parantaa, jotta me voidaan parantaa sitä asiakkaan käyttäjäkokemusta. Tästä löytyy paljon kyllä tietoa, jos olette kiinnostuneita, niin netistäkin löytyy sitten empatiakarttamalleja, jos niitä haluaa kokeilla. Tutkimusten mukaan yritysten empatiakyky helpottaa kriisistä selviämistä, eli tässä on esimerkkejä, että jos organisaatiossa on empatiaa kriisin aikana, niin se vähentää sitä mainehaittaa, mikä siitä voi tulla. Ja sitten jos yrityksen tämä johto pyytää anteeksi, niin sillä on vaan semmoinen keskimääräinen vaikutus empatian tunteeseen, eli tästä myöhemmin vähän lisää esimerkkejäkin, mutta tämä on ihan mielenkiintoinen teema, että se kannattaa olla hyvissä ajoin se empatia siellä mukana, eikä sitten vasta anteeksipyynnön kautta. Nimittäin on olemassa riskejä sitten asiakastyytyväisyydelle ja maineelle, jos empatia unohtuu. Tässä on yksi keissi, tämä Domino's versus Guillermo Robles, joka on tämmöinen yksityishenkilö. Domino's on pizzaketju, niin tällainen keissi oli, missä Guillermo Robles yritti tilata pizzaa mobiiliaplikaation kautta ja hän ei onnistunut, koska siinä ei ruudunlukija toiminut heidän tämän Domino'sin softan kanssa ja se ei ollut saavutettava se heidän versionsa sitten. Hän oli näkövammainen ihminen ja hän ei sen takia sitten onnistunut tilaamaan, koska sivusto ei tukenut näitä saavutettavuustyökaluja ja hän vei sen oikeuteen ja Domino's siihen sitten vastasi, että tavallaan he ei osoittanut tällaista ymmärrystä, vaan he vastasivat, että amerikkalainen laki, Americans with Disabilities Act, niin se oli tehty ennen tätä internettiä, että se oli niin vanha, että sitä ei voida soveltaa tähän, ja he ei myöskään tienneet, että miten se voisi korjata, mutta nämä ei tietenkään sitten mennyt läpi nämä vaan korkein oikeus sitten päätti tämän kanteen hyväksi. Ja tässä tuli myös sitten Domino'sille tietenkin vähän tämmöinen kolhu maineeseen, että he ei ollut ymmärtänyt niitä kaikkia käyttäjiä sitten. Toinen esimerkki oli tämmöinen Samsungin mainos, missä nainen oli hölkkäämässä keskellä yötä 2 aikaa yöllä ja sitten siitä tuli kritiikkiä, missä sitä kutsuttiin hieman naiviksi, koska tuli esille, että eihän naiset uskalla Amerikassa ehkä hölkätä yksin keskellä yötä. Siellä oli juuri sattunut myös siihen aikaan tämmöinen tapaus, missä eräs nainen oli siepattu ja päättyi ikävästi, niin tämän jälkeen sitten kyseenalaistettiin se, että oliko Samsung sitten tässä mainoksessaan oikeasti kohdannut niitä ihmisiä, jotka hölkkää siellä yöllä, että jutellut heidän kanssaan ja kysynyt heiltä sitä käyttäjäkokemusta, että tavallaan ei oltu hypätty sen asiakkaan saappaisiin. Sitten vielä ehkä kolmantena esimerkkinä tämä United Airlinesin keissi, minkä ehkä muistatte, missä asiakas raahattiin lennolta pois väkisin ja tätä nimitettiin yhdeksi pahimmista yritysmokista ja epäonnistuminen empatiasta tavallaan joka tasolla. Ja tässä on nyt tämä Unitedin toimitusjohtajan anteeksipyyntö, mikä tässä kuulostaa kyllä ihan hyvältä, tai deeply apologize, pyydän syvästi anteeksi, mutta käytännössä kävi niin, että hän antoi ensin pari aikaisempaa anteeksipyyntöä, jotka oli tavallaan huonoja siinä mielessä, että yleisö suuttui siitä vaan vielä entistä enemmän ja koki tällaista ymmärryksen puutetta, koska ensimmäisessä anteeksipyynnössä hän pyysi anteeksi, mutta sitten hän sanoi, että asiakas oli hankala ja ei toiminut yhteistyössä. Ja toisessa anteeksipyynnössä hän sanoi, että asiakasta ei oltu edes hyväksytty koneeseen, eli tämä oli ihan väärä fakta vieläpä, koska asiakas istui sillä jo paikallaan. Eli tässä on ehkä se, mitä tuossa aikaisemminkin oli sivulla, että yritysjohdon tavallaan anteeksipyynnöillä on keskimääräinen vaikutus vaan siihen empatian tunteeseen ja varsinkaan, jos ne ei sitten mene ensimmäisellä kerralla oikein. Tässäkin kuitenkin sitten he lopulta sai tämän anteeksipyynnön ulos tällä tavalla, että se hyväksyttiin, mutta se johti kyllä valtaviin rahallisiin tappioihin sitten heille, että tässäkin empatian puute tuli kalliiksi. Ehkä haluaisin tähän loppuun kertoa, tai laittaa tällaisen lyhyen kiteytyksen, että saavutettavuutta kun ajatellaan ja myöskin tietenkin empatiaa, niin sen sijaan, että noudatettaisiin vaan niitä minimiohjeistuksia, mitä nyt tulee ja on tullut, niin mietittäisiin myös, että mitä meillä tehdään sen lisäksi ja että miten päätökset vaikuttavat kaikkiin osapuoliin.
Eli ei mennä vaan siitä, että me täytetään ne direktiivit tai lait, mitä on olemassa muun muassa saavutettavuudesta, vaan mietitään, että hei, no joo, meillä on nyt tämä, me noudatetaan tätä direktiiviä, mutta palkataanko meillä esimerkiksi tietty määrä ihmisiä, joilla on saavutettavuushaasteita tai vastaavia asioita mietittäisiin vähän tarkemmin. Ja sitten myöskin se, että miten päätökset vaikuttaa kaikkiin osapuoliin, niin se on hyvä tapa ottaa empatian mukaan yritykseen, että aina kun tehdään päätöksiä, niin mietitään, ketä kaikkia tämä päätös koskettaa ja mietitään, miten näihin seuraamuksiin sitten suhtaudutaan, koska usein sitä ei monissakaan yrityksissä tehdä. Se olisi ehkä semmoinen yksi keino. Mutta tässä oli ehkä tämä mun puheenvuoroni. Mä toivon, että teille jäi tästä ainakin semmoinen pieni käsitys siitä, että empatia on tosiaan muutakin kuin mukavuutta. Ehkä te kaikki se jo saatatte tietääkin, mutta jos joku oli, jolla oli vielä se mielessä, niin toivon, että tästä jäi ehkä sit myös se ymmärrys siitä, että kuinka se vaikuttaa myös siihen liike-elämän rahapuoleen, mikä on kuitenkin usein se driveri joka paikassa. Kiitos tosi paljon, oli ihana, että pääsin teille puhumaan tänne.